Ai ai, tulin just autoon, täällä on kylmä. Ei täällä niin kylmä ole kuin silloin viimeksi, kun mä kokeilin. Heitetään tosta. Annetaan sille 2 hehkutusta. 2 hehkua. Pitäis lähteä paremmin käyntiin, nimittäin kun nyt on syöttöjä säädetty vähän se. Ai ai. Kytkin pohjaa, lätkä lattiaa ja heti kun valo sammui, niin kääntö. Eipä muuten lähtenyt niin hyvin käyntiin kuin ennen varhaa. En tiedä mistä johtu, saatana. Mistä liian johtu. Mut lähti kumminkin. Kyllä se taisi sittenkin lähteä ihan hyvin käyntiin. En tiedä, täällä on kai joku 15 pakkasta ja yöllä on ollut kai parikymmentä. En tiedä paljon tää. Varmaan 15 ehkä nyt pakkasta, niin ehkä se on siihen nähden ihan mun mielestä hyvä startti. Et lähtihän se oikeesti aika hyvin käyntiin sit kumminkin, et tarvinnut sahata kuin vähän se. Joo. Tuli vaan mieleen, että oisko mun syytä käydä hakee vittu, mulla on tuolla kymppirahaa. Pitäisikö mun käydä hakemassa polttoainetta, ettei tarvitse... Täällä on nyt, jos tää paska tänne lahoo, niin henki lähtee. Mulla on lyhkäiset kalsarit ja näin. Mä vaan luotan tähän tähden voimaan, saatana. Luotankohan mä vähän väärin asioihin vittu elämässä? Niin mä oon varmaan aina tehnyt enemmän tai vähemmän. Luottanut kaikennäköisiin saatanan kusettajiin. Joo, mä tulin tänne Lahteen. Nyt täytyy lähteä käymään tuossa automaatilla, saatana. Vittu, täällä on kylmä. Mä en tiedä, missä täällä on lämpömittarikin, perkele, mutta... Porjes! Lämpömittari, vittu. Joku oli sanonut, että täällä oli launeella ollut yli 20 hyvän matkaa. Tota pakkasta. Se on vittu aika saatanasti. Kyllä tässä tuntee, että tässä on niinku kylmä, kyllä on. Helvetin kylmä on. Nyt mun pitää mennä tohon automaatille. Rahan ja tekstiviestin lähettäminen on nyt helppoa, mutta... Talletusotto panoautomaatti. Nyt mä lähden tutustumaan tohon panoautomaattiin. Mistähän sinne perkele pääsee? Ei vittu, mikä kylmyys. Olis pitänyt pipo ottaa mukaan. Hanskatkin olisi pitänyt ottaa mukaan. Nyt mennään tänne Danske Bankin panoautomaatille. Tää on ihan oikeesti saatana. Millä tänne pääsee sisälle? Vittu, Aleksanterin kadun puolet. Mistä helvetistä tänne pääsee sisälle? Mistä tänne virallinen sisäänkäynti on? Kortille pääsee sisään, kun vinhauttaa tosta magneetista. No vittu, mä en jaksa nyt, mä menen nostaa suoraan rahaa. Kiitos. Vittu, mä oon sokee, kuulkaas ihmiset. Nyt ollaan panoautomaatilla. Nyt täytyy tutkia, miten täältä saa rahaa. Joo. Tää on hienoa olla tällaisella panoautomaatilla. Mihin tänne tungetaan kortti, kun tää on niin vitun erilainen tää laite? Tohonko se tungetaan? Mitähän tässä nyt pitää painella? Tää on aina erilaisia nää. Otto. Pistetään Ottoa vaikka 20. Puitille halutaan. Anna kortti mulle, kiitos. Mä en vaan osaa panna näitä, kun mulla ei ole koskaan mitään. Mikä vittuun täällä tulee rahat? Tänne, saatana. Sinne jysähti 20 seteli. Hieno automaatti, tällainen panoautomaatti. Tosin mä vaan otan, mutta sellaista. Tässä oli Lahden Danske Bankin tiloissa oleva panoautomaatti. Suosittelen lämpimästi käymään tuolla lämpimissä tiloissa. Sitten me lähdetään saatana täältä perkeleen panoautomaatilta kävelee taas toiseen suuntaan. Lehtimäki palvelee. Onks tää nykyään muka vittu kaikki Lehtimäen autoina ja saatana Lahden autot? Mikäs Koivisto-auto katos? Ja Lahden liikenne? En tiedä. Tällainen oli panoautomaattikierros. Ja tonne sitten huoriin. Nyt melkein kannattaa mennä tuossa Tuponsillan alta.
ainakin äsken oli keltavilkulla noin valot tuolla. Mikä risteys se nyt sit onkaan viralliset nimeltään. No, mä näytän sen teille kohta. Mikä se sitten on? Vaihtukaapa nyt valot. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Tällainen tapaus tällä kertaa. Siinä kun mä tulin tuolta Kouvolan suunnasta, niin kun mä näin, että se on keltavilkuun se vitun risteys tossa. Ja mun mielestä siinä on 60 vai onko peräti 70 nopeusrajoitus. Niin kyllä täytyy tiputtaa tonne 40 se vauhti. Vittu, mä en luota siihen, että ne paukapäät tulee sieltä kolmion takaa eteen. Pitäis kuitenkin ehtiä se auto pysäyttämään siinä kohtaa, jos sieltä nyt vaikka sattuneesta syystä joku sattuisikin tulemaan. Hoho. Mikähän projekti tuolla on paloautolla? Jees. Mitäs rontti, poika? Häh? Mitäs rontti? Nyt on rontille ruokaa. Nyt on rontille ruokaa. Nyt kokeillaan, että mikä ruoka on se rontille. Mikä makkara olisi rontille hyvää? Vaihtukaa nyt valot, vaihtukaa. Kyllä ne siitä jossain kohtaa varmaan rupee vaihtumaankin, mutta kivi on rock! Ois kiva, kun olis vittu hyvä, tollanen rukki kulkee tuolla välissä, saatana. Tollanen olisi kiva peli, vittu, rakentaa siihen. Itse asiassa mä voisin vaikka muuttaa asustelee tollaseen. Taas muuten tuli mieleen, että jos nyt sitten päättäisinkin näin tehdä, niin mitenköhän noi, taas noi viranomaiset suhtautuu siihen asiaan. Kun mun mielestä Suomen perustuslaki sanoo, että saa asua missä huvittaa, vaikka jumalauta roskakatoksen alla. Mut sitten taas toisaalta mä oon itse ollut asunnottomana, niin mä tiedän senkin homman, että kun autossa joudut asustelemaan, niin autoa pitää käytettää, pitää olla kaikennäköisiä vitun lämmittimiä. Mä oon asunut 20 pakkaseskin autossa, tiedän kyllä tämänkin puolen elämästä. Itse asiassa ihan saatanan pitkään. Muistan joskus Pieksäjärven rannalla saatana olin 20 pakkasessa autossa yötä. Ja sitten toinen juttu, että mä oon ollut nyt, ei kun ei oo, tää on eri valot. Niin tota, urheilukeskuksen takana siellä Hyppyrimäkien takana Lahdessa, niin sielläkin on ollut yötä. Niin eikö sinne tuli poliisi naukumaan, saatana, että mikä mies. Mä sanoin, että nyt suksikaa vittuun jo, saatana, kerkiitte, että menkää nyt vittu ihan oikeesti tutkimaan, mikä mies, saatana, haistakaa vittu. Ei siihen kohtaa voi sanoa poliisille mitään. Vittu, jos ei ole paikkaa missä nukkuu, niin siihen ei todellakaan tarvita mitään kyttiä kyttäämään. Tosin eihän ne kytät tietenkään sitä tiedä. Tämä risteys on keltavilkulla ja kun mä tulin tänne kaupungin suuntaan, niin en nyt ehtinyt kaivamaan sitä kameraa, kun en tiedä missä se oli. Se oli itse asiassa tuolla perimmäisessä taskussa. Nää saatanat täältä. Tässähän se kolari oli tossa yksi. Siinähän on muuten tolppa vinossa, niin kuin näette. Niin kyllä näitä saatana pitää vähän katella, että miten täällä liikkuu. Ja näin. Mut joo, nyt jatketaan. Mennään sittenkin tota isompaa tietä. Pitki. Kun kerran tänne nyt ollaan eksytty, niin mennään tätä reittiä pitkin. Täällä on sen tää valo täällä. Tää on jäässä. Ihan hyvä keli täällä on ajella nyt. Paitsi ehkä pemarit saattaa luiskahtaa tonne ojanpenkkaan.
Mikä maksaa vittu? Sutiiks muka tyhjää noin paljon? Vaikka volkkarissa löydy kaasupetaalia, saatana. Joo. Mä just huomasin, että mun puhelimessani vittu akku on ihan kypsä. Mä sen just latauksesta otin, saatana, ja kerkesin mä sillä 10 minuuttia puhuun, niin vittu akku lähes tyhjä ja sit se sammutti itse itsensä. Täytyy kai joku varapuhelin laittaa siksi aikaa tuohon noin. Oho. Kun joutui tossa erinäisistä syistä puhelinnumeronkin vaihtamaan. No! Ei se niin vaarallista ole. Ei se niin vaarallista ole. Se homma. Täytyy ottaa ensi kesäksi prepaidi vittu, mikä on sitten tietyissä paikoissa ja edelleen. No joo, Rontti, äsken tarjottiin kuule sulle paskannusta, mutta etpä paskantanut. Nyt Rontti, oota hetki. Nyt pitää oottaa vähän aikaa. Nää on nää ruuat kuule vietävä pois, ettei ne mene pilalle. Kohta mennään Rontin kanssa sitten jonnekin paskalle. Kyllä se nyt vähän aikaa siinä vielä pärjäilee, mutta äsken kun ei kerran tehnyt ja nyt kun se ilmoitti, että paskattaa, niin tota, tässä ei, se oli ensimmäinen varoitus vasta. Toisella varoituksellakaan ei ole vielä niin väliä, se tulee noin suurin piirtein 5-10 minuutin päästä, mutta sitten alkaa olla jo sellainen tilanne, että täytyy katsoa parkkipaikkaa tässä ja mennä etsimään sitä kakkapaikkaa. Harmi, kun mulla on näitä uusia kameroita, saatana, nyt tässä ajossa. Silloin viimeksi, kun mulla oli, kun mä kuvasin joskus 5 vuotta sitten vielä, tai milloin mä kuvasin Adventilla? Mähän kuvasin, saatana, sillä vielä tossa 3 vuotta sitten täyttä häkää vielä Adventilla kuvattiin. Kaikki oli sitä mieltä, että laita valot päälle, saatana, autoon. Mut kun sen kameran valoteho oli niin vitun huono, että tota, se näytti siltä, että ei ole valoja päällä. Niin oli kyllä oikeesti aika mukava tota. Kyllä ihmiset otti hernettä nenää, jumalauta. Heitä tää vähän kiukaaseen löylyä, että eihän niitä valoja voi pitää päällä, kun se kuluttaa laturia ja se vie polttoainetta. Niin kyllähän sen taas niin vitun moni otti tosissaan. Ihan hienoa. Mun mielestä internetti on vähän semmonen trollien luvattu valtakunta tietyllä tavalla. Mutta tällaista. Täällä leveäkaista tiellä mennään. Tää on ihan jäässä. Mä toivoisin, että tää tie olisi aina tällaisessa kunnossa. Niin kuin näette, niin täällä on helvetin hyvä ajaa ja ei mitään vikaa tässä tiessä. Minkähän takia toi muuten toi valokeila on tonne keskelle? No ei se voi vituillaan kauheasti olla, kun tää meni leimasta läpi, mihin ei ole sen jälkeen kosketta. Kuuluuko se muka pitkillä näyttää tonne reunaan? Eikö sen pitäisi taa tonne saatana tien reunaa niin kuin enemmänkin näyttää? Se suuntakuvio. No joo, en tiedä. Onko sekään mittari oikeasti muuten miten luotettava, miten näillä katsastuskonttoreilla saatana on? Sen verran tiedän, että noita diesel-päästömittausjuttuja, mitä tuossa on lueskellut tuota internetistä, niin siellä on ollut aika paljon heittoja. Aika paljon heittoja ja tällaisia heittoja, että tota, ja iskaritesti on ollut toinen, ettei ole aina välttämättä antanut oikeeta lukemaa, mutta mut joo, tällaista se on, saatana. Tällaista se on, saatana. Vittu, olisi kiva lähteä Lapissa käymään. Nyt kun olisi rahaa. Ei niistä arvoistakaan tullut mitään. Mä rapsuttelin ne arvat tossa eilen, mitä mä joululahjaksi sain, niin ei mitään ollut, saatana. Jos olisi jotain rapsut... Tässä on muuten kamera. Pitääkö varmuuden vuoksi? Mä en tiedä paljon ton mun mittari nyt valehtelee, mutta 85 siellä on nyt. Mä luulen, että siellä on alle 80 valtio. Onko tässä muuten 100 vai 80? Tässä taitaa olla 80 rajoitus muuten tätä nyt kyllä. Tällä saatanan tiellä.
kovasti mennään. Ei mennä kuitenkaan Orimattilaan tänään. Antti, tuus kattoo mikä täällä. Onks vähän outoja hajuja, onko? No moi moi. Mitä sulle kuuluu? Laita teidän valo. Sun selässä kun mä olin, saatana. Ei kun tää, joka tulee tuolla. Uskallatko mä mennä tänne reunaan? Mä pidän, jos tää haukkuu, niin eikä toi heppa pelästy. Peläs vedä. Antti, katos mikä täällä. Katos mikä siinä menee. Ei oo rottu mitään hätää. Katos, siellä on. Mikä siellä? Mikä se siellä on? Heppa. Ei oo Rontti ennen ollut heppatallinen. Vähän avistaa. Ei se oo vihollinen. Aristaako se vähän sen? Tämä. Niin. Ei, tää varmaan tulisi vaan tutkimaan. Kun mä en tiedä, mä en usko, ei oteta sitä riskiä, että tää pärähtää. Kato, joo, kun ei tää oo hevostenkaan. Muutenhan se on ihan kivakin, että ne haistelis, mutta... Niin, mutta jos tää ärähtää ja toi pelästyy, niin me jäädään kakkoseksi tälle otukselle, saatana. Mitä sulle kuuluu, hä? Niin. Vähän muutoille. Äiti sinun sitä leipää, sen takia olet tuolla. Pitäisköhän mun mennä jo tästä alta pois? Ei. Mitä vittuu tää täällä harrastaa? Haluatko se niinku ulos? Haluais, kun sä katsot rapisee täällä. Niin... Leipäpussit rapisee. Pitäisikö mun mennä tästä nyt jo, ei, saatana, varmuuden vuoksi? Ei, no, nyt on hevosit meidän. Enä sinä Rontti sinne mee. Nyt on terve. Nyt on taas. No itse. No ei toi kyllä pitkäksi aikaa hepoille kyllä riitä, mutta onhan sellainen välipala, saatana. Kyllä se riittää, kun niillä ei itse asiassa hirveän paljon saa antaa kerralla. Onko siis se vehnähomma vai ei, mikä se? Ei, kun se hevosilla hirveän paljon. Hei! Vatsalahti. Rontti! Tosi pian vatsalahti. No. Ihmiset luulee, että se on tuollainen valtava jähti. Niin, kyllä. Kyllä. Mihin Rontti jouduttiin? Eikö se ole periaatteessa... Mihin Rontti jouduttiin? Heppoja, saatana, pieni. Täällä. Se on pieni. Eikö ole kummia otuksia, onko hä? Et koske sinne. No, ei ole sun juttuja. Sulla on ihan autos omat jutut. Jos mä vähän yrittäisin kuitenkin. No, aina pitää yrittää. Mm-hmm. Meinaatko, että se niinku halusi sitä leipää, sen takia se koputti sitä? Joo, ja sitten kun ihmisiä tulee, niin se... Haluatko olla kattele? Tää on vähän tällainen verkkopersi, niin jos joku häpesee, niin sitten tarkoittaa sitä. Niin... Otetaanko sellainen tavoite, että tälle vuodelle, että viherraho nukkuu yhden yön hevoskarsinassa hevosen vieressä? Otetaan, jos niin haluat, niin kyllä se... Mä en tiedä, jäisikö tekemättä. Eihän me voida sellaista tehdä eläinsuojelusysteemissä, että tämä kimppuu, kun tällainen viinalta, sisuviinalta haiseva jätkä on hevosen lähistöllä, niin näähän saa hepolin siinä. Ja onneksi hevosen omistajat koskaan ketkään muuten juo ollenkaan. Mm. Eihän koskaan kukaan mistään, ei. Niin kuin maaseudullakaan niitä pirtturesepteja, niin eläimillehän ne menee kaikki. Menee. Onko Rontti outo paikka, onko? Onko heppoja, onko isoja heppoja? On, siellä on hevon, ne on kivoja otuksia, eikö se oh. Nyt katsotaan, mitä tapahtuu. Terve. Uskallatko mä antaa sen tälle? Lähti. Loppuko? Anna vaan se toinen. Ei mulla ole mitään. Mitä me nyt teemme? Tässä. Ei se tajunnut sitä. Ei se tajunnut. Ai vittu, meinas olla sormi välissä. Hän on vähän ahne. Ei pitäis vetää sormea. Hän on vähän ahne. No kun se on niin hyvää. Niin, ei mulla ole mitään. Kun se on niin hyvää. Niin. Ei mulla ole mitään. Se on niin hyvää, saatana, niin sitä pitää syödä silloin. Sulla on rähmä silmässä, hei. Ei oo mitään. Nyt loppu, kuule. Ei oo loppu. Mitään. Loppu. No, anna mä vähän. Sua täältä. Minkä ikäinen sä oot? Mitäs se kerros minkä ikäinen. Onks tää muka niin vanha? Ei, se on 10. Minkä ikäiseksi hevoset elää? Mähän en edes tiedä tällaista. Yli 30 menee pitkälti. Vetääks ne muka niin vanhaksi? Nyt tuli nyt sun ylin kaveri. Koska sä tulet studiovieraaksi? Sä just mahtusit siitä rattokäytävästä. Niin. Ei mahtus muuten siitä loppukäytävästä. Ei välttämättä. Leveys on liikaa. Mahtu. Pitäis vähän purkaa, piikkaa seinää pois, niin... Mm. Saatas vieraita sulle meille. No. Vai no, mitä? Ei leivät loppu nyt.
Yhtään sä et oo ahmi. Leivät loppu kuule. Tehdään kesällä, kun on vähän lämpimämpi, niin sit pyydetään pottukoirat. Huomaat se ihan, niin pottukoira perkele. Kyllä. Se pitäis laittaa kyllä tän keksinnön selkään. Se ois mukana. Mä voin kuvitella, että se ois mukana. No. Ai ai. On se kiva koissu tääkin. Ootko kiva koissu? Vähän kasvanut isompi susta, saatana. 600 ai niin, mutta sä olitkin hevonen, saatana. 600 kiloa. Mitäs nämä antennit toimii? Toimii, ne menee ihan niinku äänten mukaan. Niin, siellä on se leipävarasto. Makkara! Missä makkara on? Missä makkara? Tässä makkaraa, tästä se kohdassa. Niin, mutta miten mä tätä annan sille? Niin sinä voit antaa näitä enää. Osaatko se purasta, jos mä annan tästä, niin ettei se... Mikäli se ei ota sitä kokonaan. No ottaahan se sen kokonaan, saatana. Mä niinku silleen mä kunnioitan noita hampaita, että mä en ihan viitti sinne tota, jos se vahingosta nappaa, niin se muuten tuntuu. Ei loppu, onko se sokee, saatana? Eikö täytyy tarkistaa, jos vaikka on. Vai tuoksuko kusettaa? Tuoksuko kusettaa? Millähän mä nyt antaisin sen silleen, että mun sormi ei ole välissä? Hevonen, ei se, kyllä se varoo. Ai vittu! Ei se purra, kyllä se ottaa näitä. Kyllä se... Ahne se. Millähän mä näkisin sen hampaat? Avaa suuta. Turpa auki. Onhan siellä niin helvetilliset hampaat. Kyllähän noilla nyt porkkanaa perkele pystyy syömään, saatana. Yksi porkkana on semmonen makupala, eikö oo? Namia. Mitäs sä tiedät? Häh? Mikä sä tiedät? Niin, ai. On hyvä. Namia on. Mikäs täällä Jyskää? Ne Jyskää, kun ne kuulee, että on rapisen. Niin sekin haluis Antille. Protestia. No ei oo enää, loppu kuule. Loppu. Joo. On raikas talvisää. Ja Mersukin nyt ei pihaan jää. Tällästä tää välillä on. Elämänmeno täällä kaukana rontinkaa ajellaan ja tälle. Jahas. Aletaas täältä laittelemaan pakastimeeseen tavaraa. Siinä on 10 uutisten kanssa kahvileipää. Vähän jo aloitettua kahvileipää. Lisää kahvileipää. Lisää kahvileipää, maito jääkaappiin, toi tonne, arkimaito, saatana, perunasalaatti voidaan syödä kyllä. Kolmioleipä heitetään tonne. Sit olisi tämmönen pikkukinkku. Herkkujen herkku siis. Makkaraa. Noin. Mitäs sitten löytyi rontille? Kokeillaan välillä noita. Tollasia juttuja. Ja sit rontille kokeillaan myös tällaisia juttuja. Purkkiruokaa. Jos se vaikka tykkäis noista. Nää pitäis olla tota Royal Canin, niin ihan sellaista jees-kappia. Kiitos muuten lahjoituksesta. Lisää vähän tosta noin. Sit siinä olikin näköjään rontin eväkset. Sitten otetaan tosta leipä pakastimeen. Sitä on niin helppo aina sieltä. Karjalan piirakkaa. Seuraava luukku käyttöön. Karjalan piirakkaa. Ja Karjalan piirakkaa. Me voitais tutkia, että mitenkä tolle rontille menis.
Mulla on nyt Karjalan piirakkaa täällä ja tällaista herkkua. Noin menee myöhemmin. Katsotaas vähän se, mitä Rontti tuumis noista. Nyt täälläkin oli vielä Rontille. Otetaan nuo Rontin ruuat tohon. Siellä on vielä yksi 15 kilon säkki. Myöskin tätä Royal Caninin saatana herkkua. Tämähän on oikeasti aika kallis ruoka saatana, mutta katsotaas. Miten se paska kulkee tällaisella? Sitä me tehdään testi. Tehdään testi. Katsotaan. Pitäis saada tuo astianpesukone kyllä pelaamaan, saatana. Sitten tästä napataa tällaista. Maistan ihan itsekin aina. Kaikki mitä mä Rontille annan, mä maistan itse. Tää on jotain tällaista. Hei, häviäs nyt sinä noukka, siitä vielä ei tuu mitään. Tää on hyvä. Luulen, että Rontti dikkaa tällaisesta kyllä heittämällä. Tää on mutta sellainen semmakunen ruoka, että vittu jos mä ostan itekin. Noin. Nyt siinä pitäis nimittäin Rontti makkara. On siinä nyt viikoksi ainakin, kun laittaa vähän jotain lisukkeita. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.